luovuus on, että minun mielestä sitä, että jos pelitilanteisiin mennään, niin pystyy hahmottamaan nopeasti sen tulevan ja pystyy soveltamaan oman tekemiseen siihen. Vähän niin kuin näkisi tulevaisuuteen vähän. Ja pystyy omalla tekemisellä tekemään vaikka itsellesi vähän tilaa ja uskaltaa yrittää. Vähän tuota noita utopisempiakin asioita tuolla jäätä. On viettänyt varmaan tuhansia tunteja sen kiekon parissa. Se on se, kun kiekon kanssa on, niin se on aina se mielikuvitus rajana. Että vapauden tunne ja se pystyy unohtamaan kaikki muut asiat silloin. Ei tarvii ajatella. Ei siinä ole mitään järkeä, että aivot vaan tyhjenee silloin. Kaikki tulee vaan päästä ulos ja sen jälkeen ei ole niinku mitään. Silloin ei voi määrittää siellä kukaan suuntaan, että jonota tuonne suuntaan tai jonota tuonne tai mene sinne tai tuonne, vaan siellä sitten itse päättää mihin meet ja mitä teet ja miten teet. Taitomerkkaa minulla ehkä, tai mitä minä luulen sen olevan, niin se merkkaa just sitä, että pyrkii tekemään oikeita asioita oikeaan aikaan ja oikealla tavalla. Ja pystyy soveltamaan omia henkilökohtaisia kykyjä siihen tilanteeseen. Ja sitä kautta pystyy auttamaan joukkuetta. Se on minun mielestä henkilökohtaista taitoa. Intohimo ja polte on jäälle. Ei ainakaan vielä loppua näin. Riitkö? Terve!